Winnipeg saa vieraita Buffalosta. Buffalosta. Arvanlaineen tehopisteet ja voiton 50 egeen pelirahaa kuuluu Bettilleen. Eli arvaus voi olla esimerkiksi 0 plus 0 on 0 tai 1 plus 0, ihan mitä haluatte. Joka tapauksessa kaikkien oikein vastanneiden kesken arvotaan sitten tuo 50 euron pelirahaa. Ja mä tiedän, että yksi tyyppi tietää tässä kohtaa ja vastauksen. Eli otan saanko soittaa Samirille. Selvän näkijälle. Joo, 07-192-829. Ilmasta mainosta Samirille. Hinta on 2,32 euroa. Vittu, tää on kallis puhua. No se on Mr. Veto tässä taas, terve. Moi. Moi moi. Mitä? Joo, mitä tilanne? No nyt olisi tarvetta tietää vastaus tällaiseen kysymykseen, kun tuota sunnuntaina niin Winnipeg saa vieraita Buffalosta ja Patrik Laineen tehopisteitä yritetään arvata. Eli kuinka monta maalia, kuinka monta syöttöä Laine saa tässä ottamassa? Patrik Laine. Niin, kuinka monta maalia Patrik Laine tekee sunnuntaina ja kuinka monta syöttöä? Eikö tää on jääkiekko, me puhutaan? Jääkiekko puhutaan, joo. Joo. Kyllä Patrik Laine teki yksi maali. Ja tota, monta syöttöä sitten? Yksi maali, mutta on monta syöttöä, millä tuli oli. Neljä. Neljä syöttöä? Niin vaan. Oho. Eli tota, Laineen tehot sunnuntaina yksi maali ja 4-6 syöttöä. Kuusi syöttöä, joo. No tota, ei muuta sitten, Samir, laitat sinne mun... Joo, ja siis Samir, kun laittaa sinne mun YouTube-videoon taas vastausta, niin tota, voit sitten voittaa pelirahaa. Aivan, aivan. Ore. No niin, kiitti, palataan taas, moi, moi. Ei jumalauta, mitä tuo on. 1+6. Joo, jättäkää teki arvauksenne kommenttikenttä.